Niin, me muutettiin Ouluun hyvämuistisen Töven isoteen mukaan. Milloin me muutettiin? 89. Joo, ja tuota... Se oli just niitä aikoja, kun ruvettiin panemaan tätä niin kuin bändihommaa hyydyttämään, että alkoi olla potku niiltä osin pois, ja sitten Kuusamossa kotikylässä nyt ei ole niin hirveästi tuota mahdollisuutta muusikolla leipäänsä tienata, niin sitten lähdettiin maalikyliin, isoon kaupunkiin piti lähteä. Merimaa. Niin, että sai tuota elämä jatkumaan. Sitten tultiin tänne ja mietittiin tietysti, että mitä sitä tekisi, ja kaljaottohan se on soittajalla aina sydäntä lähellä, mutta sitten kun ei niin hirveästi maistunut, oli siinä 80-luku tullut maisteltua ihan kohtuullisesti, niin tuolta päädyttiin siihen, että pannaan sitten baari pystyyn, niin ei tarvi juo itsellä niin paljon, että me nyt sitten myydään viinaa ja olutta ja niin edespäin. Tässä nyt kyllä millään tavalla rikastuttu, että välillä on ollut aika tiukkaakin, mutta verta leikkiin ryhtyy, niin ei nyt kannata vaan hirveästi valittaakaan. Tässä elellään. Meidän paikka nyt ei ole silleen bänditouhuun mikään hirvittävää otollinen, mutta kun on itse soittomiehiä, niin totta kai pitää myöskin baarissa sitten soja livemusaa. Parina kolmena iltana viikossa tulee livemusaa ja kyllä jengi tikkaa. Täällä käy semmoista väkeä, jotka tykkää elävästä musiikista yleensäkin. Niin, joka sunnuntai on hyvät jamit sitten tietysti. No, sä oot oikein jami hirvo. Minä oon. Mä oon peto. Niin, meillä on joka sunnuntai ollut, viimeiset 5 vuotta ollut joka sunnuntai tuota nelivitosen jamit. Eli se tarkoittaa sitä, että meillä on joka sunnuntailta niin sanottu housebändi, joka potkaisee jamit käyntiin ja tuota, ja sitten niiden laitteista tavallaan on käytössä, mutta koska nämä kitarat ja kaikki tämmöiset on niin kuin hyvin henkilökohtaisia jokaiselle muusikolle, niin me päättiin sitten heti alkuvaiheessa siinä hankkia muutama kitara ja sitten tämmönen basso, jota sitten saa käyttää kaikki muusikot, jotka on paikalla silloin, kun se housebändi on soittanut sen settisen läpi, niin sen jälkeen. Muusikollahan yleensä on sunnuntaina hyvin usealla vapaa päivä, niin se soveltuu helkatin hyvin siihen, että ne tulee tänne ja soittaa sitten, niin ei tarvitse soittaa niin kuin toisen bändin henkilökohtaisilla kamoilla, vaan että se on ihan reilua, että on talolla tämmösiä. Niin, että ruokaa pitää totta kai ravintolassa saada kans. Ja tuota, meillä on normaalina iltona semmoinen enemmän tämmöisen toastipohjainen ruokalista. Eli tässä vuosien myötä niin mä oon siirtynyt baritiskin toiselta puolelta tälle puolelle. Ja alun perin niin ei semmoinen ollut tarkoitus. Tarkoitus oli pysyä tuolla puolella, mutta sattumien kautta niin tämmöinen vaihto tapahtui. Olihan se aika karsea herätä huomaamaan, että mitä se tämän puolen toiminta on. Kun oli tottunut siihen, että tarjoilijalle huudetaan ja tilataan kaljaa. Ja sitten kun tällä puolella on kuuntelemassa sitä huutoa, niin kyllä se välillä vetää vähän pinnan kireellekin. Mutta mä oon sitä mieltä, että homma kuin homma, niin se täytyy hoitaa.